Hämähäkin lanka vai Ryynosuke Akutatapa? Eräänä päivänä vapahtaja Buddha kulkeskeli yksin Lootuslammen rannalla paratiisissa. lammessa kukkivat luotukset olivat kaikki puhtaan valkoisia, kuin virheettömiä jalokiviä. Ja niiden kultaisista sydämistä leijäili lakkaamatta ilmaan sanoin kuvaamattoman makea tuoksu. Paratiisissa täytyi olla aamu. Hetken kuluttua vapahtaja Buddha pysähtyi lammen reunalle ja Kurkistellen veden pintaa peittävien luotuksen lehtien lomitse näki vilahduksen alapuolella olevasta maisemasta. Sillä paratiisin Lootuslammen alapuolella sijaitsi helvetti. Ja kristallin kirkkaan veden läpi näkyivät Sansujoen ja Neulavuoren maisemat yhtä selkeästi kuin suurennuslasin läpi katsottuna. Siellä helvetin pohjalla hänen katseensa osui miehen hahmoon nimeltä Kandata, joka pyristeli muiden syntisten joukossa. Tämä Kandata oli suurvaras, joka oli tehnyt monia pahoja tekoja, murhannut ihmisiä, sytyttänyt taloja palamaan. Mutta hän oli elämässään tehnyt yhden hyvän teon. Eräänä päivänä syvän metsän läpi kulkiessaan hän huomasi pienen hämähäkin ryömivän tienpientareella. Kannata kohotti heti jalkansa murskatakseen sen, mutta sitten... Ei, hän yhtäkkiä ajatteli, vaikkakin pieni, tämäkin on elävä olento. Riistää sen henki tarpeettomasti, tapahtuipa mitä tahansa, olisi säälittävää. Ja niin. Hän pidättäytyi tappamasta hämähäkkiä ja säästi sen hengen. Kun vapahtaja Buddha tarkkaili kohtausta helvetissä, hän muisti, että Kandata oli kerran pelastanut hämähäkin. Ja hän päätti, että korvaukseksi tuosta yhdestä hyvästä teosta hän pelastaisi miehen helvetistä, jos mahdollista. Onneksi lähelle katsoessaan erään jädeinvihreän lootuksenlehden päällä hän näki paratiisin hämähäkin kutovan kaunista hopealankaansa. Vapahtaja Buddha tarttui varovasti hämähäkin lankaan ja puhtaan valkoisten lootuskenkukkien välistä laski sen suoraan alas helvetin pohjalle, kauas alapuolelle. Tässä oli Kandata helvetin verialtaan pohjalla, vajoten ja nousten muiden syntisten kanssa. Minne tahansa katsoikin, kaikkialla oli täydellinen pimeys. Ja kun jotain näytti himmeästi nousevan tuosta synkkyydestä, se olikin Neulavuoren pelottavien neulojen välkettä, kuvaamattoman lohduton paitta. Lisäksi ympäristö oli hautaa hiljaisempi, ja ainoa ääni, joka kuului, olivat syntisten heikot huokaukset. Tämä johtui siitä, että ne, jotka olivat tänne pudonneet, olivat epäilemättä täysin uupuneita helvetin erilaisista piinoista. Heidän voimansa, jopa huutaa, olivat heidät jättäneet. Ja niin, jopa Kandata, tuo suurvaras, tukehtuen verialtaan vereen, vain kamppaili kuin puolikuollut sammakko. Mutta sitten eräänä hetkenä Kandata kohotti laiskasti päänsä ja katseli verialtaan yläpuolella olevaa taivasta. Ja katso tuon vaienneen pimeyden läpi. Kaukaa, kaukaa taivaasta. Yksi hoikka hopeainen hämähäkin lanka.
ikään kuin peleten tulevansa nähdyksi. Laskeutui välkehtien pehmeästi suoraan hänen yläpuolelleen. Tämän nähdessään Kandata taputti vaistomaisesti käsiään ilosta. Jos hän tarttuisi tähän lankaan ja kiipeäisi niin pitkälle kuin se veisi häntä, hän varmasti pakenisi helvetistä. Ei, jos onni suosisi häntä, hän saattaisi jopa päästä paratiisiin. Sitten häntä ei enää ajettaisi neulavuorta ylös, eikä häntä upotettaisi verialtaaseen. Näin ajatellen, Kandata tarttui välittömästi hämähäkin lankaan lujasti molemmin käsin ja alkoi kiivetä ylöspäin koko voimallaan. Koska hän oli suurvaras, hän oli jo vanhastaan tottunut tällaisiin yrityksiin. Kuitenkin helvetin ja paratiisin välinen etäisyys oli 10 000 liikoja, ja vaikka kuinka innokkaasti hän kiipesikin, hän ei voinut helposti saavuttaa huippua. Hetken kiivettyään Kandata lopulta väsyi, eikä jaksanut vetää itseään ylös enää tuumaakaan. Siksi, koska hänellä ei ollut muuta vaihtoehtoa, hän päätti levätä hetken ja roikkuen langalla puolivälissä hän katsoi alas kauas. Ja katso, hänen rasittava kiipeämisensä ei ollut turhaa. Veriallas, jossa hän oli ollut vain hetkiä sitten, oli nyt hänen tietämättään piilossa pimeyden syvyyksissä. Ja pelottava, himmeästi hehkuva neulavuori oli myös hänen jalkojensa alapuolella. Jos hän jatkaisi kiipeämistä tällä vauhdilla, helvetistä pakeneminen saattaisi osoittautua odottamattoman helpoksi. Kannata, kädet kietoutuneina hämähäkin langan ympärille, nauroi. Tein sen, äänellä, jota hän ei ollut päästänyt vuosikausiin tänne saapumisensa jälkeen. Mutta yhtäkkiä hän huomasi, että kaukana hänen alapuolellaan hämähäkin langalla lukemattomat syntiset seurasivat hänen jäljessään. Rintäämällä ylöspäin, kuin loputon muurahaisten virta. Kandata tämän nähdessään valtasi sekä hämmästys että kauhu, ja hetken aikaa hän vain seisoi suu auki, kuin typerys, vain silmänsä liikkuen. Miten tämä hoikka hämähäkin lanka, joka tuskin tuntui riittävän vahvalta edes hänelle yksin, kestäisi niin suuren joukon painon? Jos se sattumalta katkeisi puolivälissä, silloin hän, se tärkeä, joka oli kiivennyt näin pitkälle, joutuisi syöksymään pää edellä takaisin siihen helvettiin, josta oli tullut. Sellainen olisi kamalaa. Kuitenkin jo tätä ajatellessaan 100 ja 1000 syntiset ryömivät ylös pimeän verialtaan pohjalta, parveilivat ja nousivat ahkerasti hienosti kiiltävää hämähäkin lankaa pitkin yhtenä jonona. Ellei hän tekisi jotain nyt, lanka katkaisi varmasti kahtia keskeltä, ja he kaikki putoaisivat. Silloin Kandata huusi kovalla äänellä. Hei, te syntiset! Tämä hämähäkin lanka on minun. Kenen luvalla olette kiimenneet? Alas, alas! Juuri sillä hetkellä hämähäkin lanka, joka oli tähän asti ollut täysin ehjä, katkesi yhtäkkiä terävällä poksahduksella siitä kohdasta, missä Kandata roikkui. Kandatalla ei siksi ollut muuta mahdollisuutta. Silmän räpäyksessä, ilmaa halkoen kuin hyrrä pyörien, hän syöksyi pää edellä pimeyden syvyyksiin, kadoten näkyvistä silmän räpäyksessä.
Jäljellä jäi vain paratiisin hämähäkin lanka, himmeästi välkehtien, roikkuen lyhyenä kuun tai tähtien puuttuvan taivaan keskellä. Vapahtaja Buddha seisoi Luotuslammen rannalla paratiisissa, katsellen rauhallisesti koko tätä tapahtumasarjaa. Ja kun Kandata upposi kuin kivi verialtaan pohjalle, hän loi surullisen ilmeen ja alkoi jälleen kuljeskella päämäärättömästi. Kandatan sydämettön halu paeta helvetistä yksin ja hänen saamansa rangaistus, joka sopi tuolle sydämelle ja vei hänet takaisin alkuperäiseen helvettiinsä, tämä vapahtaja Buddhan silmissä täytyi olla näyttänyt säälittävältä. Kuitenkin paratiisin Loutuslammen lootukset eivät kiinnittäneet huomiota sellaisiin asioihin. Niiden jalokivimäiset valkoiset kukinnot keinuttelivat verhiöitään vapahtaja Buddhan jalkojen ympärillä. Ja niiden kultaisista sydämistä leijaili lakkaamatta ilmaan sanoin kuvaamattoman makea tuoksu. Paratiisissa täytyy olla lähestymässä puolipäivä. A Shoujo Spins Another Age -kanavalla tuomme teille japanilaisia kirjallisuuden mestariteoksia 25 kielellä joka viikko. Tilatkaa ja tykätkää tukeaksemme meitä.